minua usein, kun katselen muita esiintyviä taiteilijoita, häiritsee kamalasti siis tämmönen keinotekoinen teeskenteleminen. Esimerkiksi monta kertaa oopperassa käydessäni olen huomannut, kun oopperalaulajalla on tämmönen joku aaria, mistä pitää nauraa tai tämmöstä, niinku... Niin monta kertaa kuuluu semmoista holvattua kamalaa naurusta, joka ei ole esimerkiksi pajatson aariassa yhtiin pojat heittää monta kertaa niin falskia. Minä haluan nyt laulaa teille laulun Nauran kuutamoon, jossa pyrin juuri eksaktiin tämmöiseen aitoon nauruun. Puppe, vasku. Maantietä kuljen, kun kuningas mä oisin, nauran kuutamoon. Kirjavat vaiheeni kertoa mä voisin, nauran kuutamoon. Nauran kuutamoon. Kun Kaprin saarella kohtasimme Chinan kauniiksi mainitun. Kamalan näköinen hutu. No niin, puppe. Kerää itses. Reivitkin urnas katse kauniin signoriinan. Siinä tahtoi mun. Siinä tahtoi mun. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Kuu kiertää maata ja minäkin niin kuljen murheita. Pimeät sattut. Kimetykseen. Kauhean tällissä. Suusuhremmoset. Tuskallista. No niin. Kun iltattu mun eitot syliin, niin suljen nauran kuutamoon. Soita puppe. Soita puppe. Palkka juokse. Niin, siihen malliin. Mitenkö se on, Metusalmi? Pidätkö sinä taiteesta? Ei, minä pidän kaikesta. Ha, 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 ha